No niin. Se olisi tämmönen niinku XL Vares burgeri testissä. Nyt saa puhua ruokasuussa. Tää on niinku kerrosateria, mut jätti versio siitä. Muuten lohteis varmaan ihan 5/5, mutta hinta oli 5,95 burgeri. Mä otin nyt 2, niin se oli melkein 12 euroa. Että kyllä aika hubaa, mutta. Kyllä tässä niin mehukkaat mällit on inuksessa, että kyllä tästä lohkee se hinta vähentää se yhden bongo, eli 4/5. Mutta näin, loppiaismaisiin tunnelmiin. Se on heippa day.